No niin, terve, täällä Julle taas ja nyt jatketaan Pokemon Krystallia. Mä oon vähän kehittänyt Pokemoneja. Joo, ja sitten pullu tässä näin. Koppileerin, ei mitään ihmeellistä. Oli, elikkä nyt mä ajattelin etsiä taas semmoista hämpiä. Ja mä taas taidan sitten pysäyttää. Tai mä taidan jatkaa sitten, kun mä löydän heti. Sitten kun mä löydän hämpiin, niin mä sitten pysäytän. Että joo, nyt saatte nähdä miten hienosti mä tapalta. Razor Leaf! Sinne meni. No, siitä tuli aika paljon expaa, vaikka se olikin tollanen. No niin, mut mä jatkan sitten, kun löytyy hämpi. Joo, et nähdään sitten. Joo, katsotaan laiko tässä nyt. Joo, nähdään sitten. Okei, nyt löytyi hämpi. Tässä nyt ei kuole tähän. Hyvä hämpi. Kiitos. Sitten heitetään vielä pokepallo. Ja kiinni hämpi. Jos et niin, ei se haittaisi. Mä katson sun uudestaan taklaa. Okei, ei sitten. Ei. Joo, ja jatketaan kohta. Okei. Nyt takle. Krittaa. No niin, hyvä, noin. No ja. Uusi yritys. Dodi. Tästä se kuolee kyllä heti. Että, joten ei tehdä sitä. Nyt jos et kuole tähän, elää please kuole tähän. Passula. Nähdään taas kohta. Noniin, nyt mulla on perussuunnitelma. Jos se kuolee tähän, niin sit mä en yritetä enää. Joo, se kyllä kuolee tähän. Okei, uudestaan. Noniin, nyt. Taklee. Missas? Pämpi. Fled. Jumaa. Mä palaan sitten, kun mä saan toisen kiinni. Sen nimeksi tulee Fantti. Noniin, palataan sitten. Yes! Mä sain Pämpin! Ihan full healteella. Mä en lyönyt sitä kertaakaan. Mä sain sen. Yes! Oho! Yes! During the deserted morning hours, it comes ashore, where it deftly uses its trunk to take a shower. Okei. Suihku, nenä. Se on nyt Fantti, koska mulla on jo nimet keksitty kaikkien mun Pokemonille. Jees, nyt meillä on Fantti. Fantti. Söpö Fantti. Okei. Noniin. Fantti saa lähteä. Noniin nyt. Seuraattu, keltä mä ajoisin metsästä. Niin olisi tämä. Kukas nyt? Olisiko se ehkä tää Growlithe tai sitten Poliwag. Ne on mitkä mä aion napata mun tiimiin. Mutta en tiedä miten käy. Saanko mä sellaisen? Täh! Ei tästä kyllä tuu yhtään mitään. No niin, mitä nyt se on vielä nopeampi? Mitä vittia? Krittaa. Joo, nyt vaihtu Poksu, koska Fantti ei pärjää yksin. Leafy matkaan, Fantti pois.
Mitä? Eikö me nyt yhdelle Sentretille pärjätä? Koko tiimillä. Nyt jos toi ei kuole tähän, niin... No niin, Fantti. Jee, molemmat sai 8 expaa. Hyvä Fantti. Olet hyvä. Mä sain jostain Hearthstone. Rock type moves. Mutko ei oo milloin ground. Fantti pääsee sinne. Jatketaan matkaa eteenpäin ja mulla on taas Cherry Grove Cityssä, mutta ei se mitään, koska me tästä kipsastaan nopeasti tänne. Nyt ollaan Route 30. Täältä pitäisi saada polivageja, mutta kun mä oon offscreenä vähän etsinyt, niin mä en ole löytänyt yhtäkään polivagia. Täällä on vaan just näitä läskejä mummoja. Pakoon. Oho. Fantti, mene pois. Noniin, no Bulu, koska se on tosiaan superia. Joten Fantti karkuun. Bulu esiin. Ouch. Anteeksi, mä en huomannut sua. Anteeksi, mä en tiedä, että se on sun superia. Oho. Jee. Hyvä Fantti. Hyvää työtä, Fantti. Ai jaa, pitää nyt täältä. Good job. Hei, miksei täältä oikeesti löydy polivageja? Kun täältä pitäisi löytyä polivageja, mutta kun täällä ei oo yhtään polivageja. Mä haluaisin polivageja mun tiimiin, mutta kun täällä ei oo polivageja. Eikä mä tiedä edes mistä saa Good Rodin. Fantti saattaa voittaa tän. Joo, ei. Lyö sitä, Fantti. Hyvä, kun sä et oikein pärjää. Katsotaanpa kohta meidän Pokemonien statsit, koska Fantti näyttää aika heikolta silleen, mutta... Mun mielestä ehkä Bululla on ehkä paras ättäkin, koska se on aika hyvä silleen. No ainakin special ättäkä on varmaan aika huono, koska se ei tapa tollasia aina yhdestä. No niin, katsotaan statsit. Katsotaan ekaksi Leafin statsit. 28 enää tarvii. Noniin. Joo. Attack on ainakin paras tällä. Ja speedi. Attack ja speedi on Bululla paras. Sitten defense on tällä Leafillä paras. Ja tällä on kaikki. Okei. Ei muuten Fantti on poika, jes. Meidän kaikki tiimiläiset on mun mielestä poikia, onko? Poika. Poika, jes, kaikki on poikia. Hyvä. Joo, Fantti kyllä tarvii ekstra harjoitusta, koska se on aika heikoilla tässä näin nyt. Voi. Polivac. Ei oo polivageja. Where are the polivacs? Pokemon. Bulu esiin. Koska sinä pärjäät. Fantti on vain pieni norsu vasta. Hän ei voi pärjätä. Okei. No siis Fantin speedi on aika huono. Mutta siis se ättäkin on 9. Elikkä ihan medium silleen, kun ajattelee. Bellsprout! Tappaa vihaa Pokemonia. Se kyllä tappaa Fantti yhdestä, joten ei Fantti mene piiloon. Bulu, sinä suojaat meidän norsuvauvamme.